ja sitten veli. Kuuntele, kuuntele! Ne on homiksia, eikä mitään hipsterit, kukiluhet, prellejä! Mä lähden kylilleen, vitun pimeä on. Pilluralli mulla on aivan suunnaton. Mistä täällä seuraa saa? Täällä ei hitto tiedä yhtään kukaan. Ei kulje kylillä kukaan, Tinderi laulaa mulle saumaa. Eikö se tule vastaan, esittelee omaa hiton stringi kuvaa. Se fatonki! En jaksa selittää, mitä paskaa tää mulle teettää. Hiton vaikee tää on mulle omaa elämää teettää. Ankeeta ja paskaa. Et sä tiedä sitä hittoakaan. Paskaa. Tätä bangeri. Paskaa. Energia juonnaa. Ja fotonkia. Paskaa. Ja fotonki! Paskaa. Mä oppii veli. Mä en oo mikä veli! Ankeeta ja paskaa. Paskaa. Taas kerran. Paskaa. Ankeeta ja paskaa. Mitä sä teet? Mitä sä teet täällä? Hei! Äijä! Tuu takaisin! Ei tää nyt tälleen toimi, että nyt voi täällä olla yksinä jotain räppiä tekemässä!